No niin, täällä taas Empy TV ja paikalla haastattelussa Matias Korhonen ja Taavi Tuominen. Taavi, mitä kuuluu? Hyvää kuuluu. No entäs Matiakselle? Kyllähän se sana hyvää kuuluu voitetun pelin. No niin, eli Empy kukisti Vannen suoraan 3 erässä 3-0 ja mitä tämä merkkaa nyt jatkopeleen kannalta, Matias Korhonen? No erittäin hyvä, että haaveet pysyy elossa vielä, että sinne ylempään mennään. Kyllä, mitäs mieltä Taavi on? Mennäänkö ylempään? Ei mulla ole mitään tietoa asiasta. Ok. No niin. Joo. Sitten täällä on tullut paljon yleisökysymyksiä Taavia koskien. Tiedätkö niistä? On tullut muun muassa sun haaveista, että onko tarkoitus niinku elättää itse ammattilentopalloilijan jatkossa? Kyllä, totta kai siis. Tuleva maajoukkueen mies. No sen näkee sitten. 4,5 vuoden päästä MM-kisossa. Totta kai. Kyllä. Ja Ainoakin oli kyselty, mutta se me tietää, se on 82,5 kiloa täyttä lihasta. Anteeksi, no tämä nyt on pikkusen alakantti, että se on noin 90 Täyttä plus miinus. lihasta kuitenkin. Kyllä. Joo. Ja saman verran läskiä ainakin. Mites Matias Korhonen, ennakkotunnelmista tulevista peleistä? Ensi viikonloppuna on peli ja viimeinen Hegemonia-peli on sitten Susirajavolloita vastaan Joensuussa. Niin mitä sanoisit faneille tästä Susirajan pelistä? Kannattaako tulla katsomaan? Ehdottomasti tiukkoja tilanteita ja tiukka peli. Kyllä. Kiitos.